Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan Rokuan kansallispuistossa. En ole aikaisemmin käynyt, ihan uusi paikka. Täytyy sanoa, että oli hieman haasteellista jotenkin löytää infot näistä parkkipaikoista ja miten niille mennään. Meilläkin oli nyt tuossa vähän epäselvää, että mihin me ollaan loppujen lopuksi oikeastaan päätymässä. Mutta nyt me päädyttiin Pookin P-alueelle. Toi olisi ollut varmaan siis meille järkevämpi, mutta ollaan nyt tuolla. Ja tarkoitus olisi kiertää tämä syvyyden kierros, joka tulee olemaan noin semmonen 6 kilsaa. Mutta vähän tulee lisää matkaa siitä, että me käydään nyt ihan ensimmäisenä, kun lähdetään liikenteeseen, niin mennään käymään tuolla Pookin vaarassa. Siellä oli vähän kuoppaa nähtävillä ja näkötornia, niin lähdetään ekana sinne. Ja matkassa meitä on sisarukset, vanhin Sofia ja nuorimmainen Saana. Ja sitten Sofian mies on myös mukana. Niin tällä porukalla lähdetään. Täällä on nyt kyltit. Sitten me lähdetään. Ne lähti jo nyt tuonne etupeltoon. Niin minä täällä jutupettajana tuun perässä. Ja otettiin taas tämä mun rinkka mukaan, missä meillä on kaikki eväät. Ja mullakin on vähän paitaa, mitä voi sitten vaihtaa. Tällä hetkellä keli on aika hyvä. Eli täällä on lämpöinen keli, tarkenee siis shortseilla. Toki muilla on pitkät housut lähinnä hyttysten takia. Mä lähdin uhkarohkeasti shortseilla. Ja sit mulla on takki vielä päällä, ettei tuu käsivarsille kylmä, mutta nyt vaikuttaa siltä, että on aika kiva. Oikeastaan aika sopiva keli tällaiseen vaellukseen. Sadetta mahdollisesti, ehkä, mutta sekin voi olla vaan niin semmoista tihkutusta, että en usko, että meillä on siitä vaaraa. Mutta nyt lähdetään täppäilemään ja katsotaan, minkälainen tää paikka nyt sitten on. Mutta tervetuloa mukaan videolle. Pulkka tai liukuri olisi ihan jees. Ei varmaan näy kameraa, mutta tää on siis todella jyrkkä. Miten noista näin toinen nyrkkä? Ei Saana, nyt ei niitä nilkkoja taas pyöräytellä. Ei mieluusti kättäkään. Ei Saana mitään ruumiin osaa nyt. Pysytään ehjänä, Jouko. No kattoo. Saa mennä vähän mettikön puolta, niin turvallisempi. Tässä on paljon korkeusvaihteluja. Saana päästi juosta alas. On se aikamoinen alamäki. Mä veikkaan, että me päästään tässä menee aika paljon ylä- ja alamäkiä ees sun taas. Eli nyt mennään käymään Pookivaarassa. Joo. Suoraan. Kyllä henkämystyttää. Tää on tämmöstä leveätä polkua. Välillä vähän tämmösiä uria tässä, mutta tässä pienistä. Nyt rupee näkyä tuolla. Jaa, tuolla näkyykin se näkötorni. Puiden takana. Tuolla kori. Tuo on alamäkeä takas. No niin, siinä näkyy koppi. Kyllä sinne on kiivettävä. Meitsi ainakin kiipee. Aina pitää kiivetä, vaikka peli jättääkin. Ei mahda mitään. Tyhmä tuo. Täällä on tämmönen alue. Joo. Siis mä vihaan tällaisia portaita. Ihan järkyttäviä. Täällä on eväspistettä ja
Palovartijan tupa on siinä. Täällä oli hyyskät. Käydään tästä tyhjentämässä tankit, niin sitten on hyvä lähteä kierrosta vetämään. Ja täytyy sanoa, että toi Påkin P-alueelle ajomatka niin oli siis semmoista kapeata pientä polkua, missä nyt autolla pystyy siis toki ajamaan, mutta siinä tuli semmosia ylä-alamäkiä ja mutkia, niin ei yhtään näe, että tuleeko vastaan esimerkiksi autoa. Että se oli vähän niinku semmonen miinuspuoli. No tämmöisessä nyt aina tietysti on kinttupolkuja, missä mennään, mutta aika pitkä matka oli, että siinä mielessä toinen parkkipaikka olisi varmaan siis ollut järkevämpi, mutta mentiin nyt tälle parkille tällä kertaa. Vuoronvaihto. Kuinkahan korkea tää on? Lukiko siinä missään, että kuinka korkea tää torni oli? Olet Rokuan korkeimmalla kohdalla. Vuokivaara on Rokuan korkein kohta, joka nousi jääkauden jälkeen ensimmäisenä. Rokuan korkein kohta. Tämä korkeapaikka on sitten sopinut erinomaisesti niin maapallon mittaamiseen palovartiointiin ilmavalo. Meikä lähtee no ainakin kipeämään. Noi kamala, mä vihaan tämmösiä vuorotaita just. Hirasta touhu. Niin, tuolla on. Laitaanko me tän sun takia? Joo, vaikka tuolla on siis luukku ylhäällä, niin mä en pysty siihen, että mä yhtä aikaa on tämmöisillä tikkailla ja sit mä tuolla ylhäällä rupean sitä luukkua availemaan. Ei käy mulle. Ja sitten kun kukaan ei tullut munkaan tänne, mä en uskalla yksin. Missä Paappa on? Paitsi Paappa huojuttaisi tätä tornia tahalla. Terkut Paapalle. Mulle riittää ehkä tää pyyhkamalla. Täältä nyt näkyy. Tuolla oli se parkkipaikka, minne jätettiin, niin tuolla päin. Ja jonnekin sitten lähdetään kiertämään. Vähän sumusta tuolla taustalla näkyy olevan. Aiotko sä Sanna tulla? En mä tiedä kuinka korkealla, mutta Mulla on vähän semmonen olo, että mä en ehkä tästä ylemmäs enää tarvi mennä. Jos joku tulee avaa mulle tän luukun, niin sit mä ehkä voin mennä ylös asti, mutta mä en mene yksin. Täällä aika ylhäällä on hyttysiä. Ja mua kauhistuttaa tässä se, että kun nämä portaat on näin, niin mä oon ollut Jurvassa sellaisessa näkötornissa, että tässä menee sitten semmonen rinki sun selän takana semmoista niinku kehikkoa, niin sulla on turvallisempi olo. Kun tästä on niinku irti, niin mä en oikein tykkää, kun tää on näin auki. Ahristaa. Siis joo, se on tässä kohtaa niin, että jos sä nyt tosta niinku menet tohon, mutta en mä tykkää. Nyt tää rupee heiluu, kun nää kiipiä. Ois. pelottaa. Tutu. Mutta tässä on kyllä ihan hyvä grippi ottaa kiinni. No joo. Nyt alkaa Et sillä mä heilua kyllä tää tykkään tornista. Ai vittu. Sisään vaan vedät ohitte nyt. Yhden ylemmän ainakin. No kun mä ajattelin kanssa, että mä voin tuossa ehkä käydä, mutta en tiedä. Ai nyt tuulee. Me luovutettiin. Noin meni ylös asti käymään, mutta me Saanan kanssa käytiin tuossa niinku
kolmanneksi ylimmäs, niinku puolessa välissä. Vähän toi jotenkin toi. Eli tos mä kävin. Mua ei enää kiinnostunut oikein mennä tohonkaan, kun toi kapenee niin paljon, niin mua jotenkin ahdistaa se kapeus siinä. Ja ei kuulemma edes ollut tuolla ylhäällä sen kummosemmat maisemat, niin väliäkö sillä. Mä oon kyllä yleensä semmonen, että mun on pakko mennä ylös asti, että mä jää muuten ärsyttää, mutta en mä tiedä. Mitä mä siitä postun, jos mä käyn? Mua nyt vaan ärsyttää, kun mä en tiedä kuinka korkea tää torni oli. Miksei täällä lue missään? Palovartiotorni, Vartijan tupa vuonna 1936 torni oli käytössä 1700-luvulle asti. Nykyinen torni on rakennettu alkuperäiselle paikalle. Tai alkuperäisen paikalle. Mikä sana MP tosta tornista? En oo ikinä kokenut mitään tommosta ja oli aivan Okei. Täältä löytyy siis nämä kyltit niin, että tuossa on niinku talvireitit, maastopyöräreitit ja retkeilyreitit. Eli ne poikkeaa vähän toisistansa. Ja me ollaan nyt sitten tuolla Pookinvaarassa. Tuolta lähettiin. Niin joo. Tuolla oli se syvyyden kaivo. Joo, tuo me niinku haluttiin nähdä. Niin me nyt mennään täältä takaisin tonne ja jatketaan sitten tää reitti ympäri. En tiedä vielä kumminko päin mennään, mutta jomminkummin lähdetään. Mut on tosi hyvä keli. Mä jo vähensin takkia pois päältä, että hyvin tarkenee. Tossa kävellessä tulee kuuma, kun on ylä-alamäkeä paljolti. Nyt ne tutkii palovartijan tupaa. Menikö Sofia tänne tupaan? Joo, kop. Onko täällä palovartija? Tervetuloa tupaan. Joo, kiitoksia. Oliko täällä mulle petimajoitus valmiin? En tiedä, mutta 4 vuotta sitten. Voi ei. Oi. Kato, tuolla on tommonen pieni touko. Tänne pitää kirjoittaa omat nimet. Mihin me kirjoitetaan? Täällä on vähän vaihtelevasti. Mä pannaan nyt tänne. Onks tänään se 4.6.26? Täällä on ihan tämmönen. Joo. Onhan toimiva homma. Petikin on siellä. Tämähän oli sinänsä turha kantaa tätä rinkkaa niin tänne Essun taas. Mä olisin voinut ottaa sen nyt sit kun mennään takaisin ton parkkipaikan ohi, niin vasta siinä kyytiin. Ai ei mennä? Okei. Okay. Niin me käännytään sitä risteyksestä. No sitten. Nyt tultiin tähän risteykseen, jatketaan syvyyden kaivoa kohti 1.2. Täällä on näköjään merkitty näitä reittejä nyt sitten näillä erivärisillä palluroilla. Jeppistä juu. Ja tosiaan syvyyden kierrosta kun kiertää, niin reittiä on merkattu näillä sinisillä palloilla. Eli niitä jahrataan nyt sitten täällä. On hienon näköinen, kun tuolla on oikein kunnolla vihreät. Ei ole vielä tullut ihmisiä vastaan. Yhdet oli tuossa parkkipaikalla, lähti justiin meitä ennen pariskuntamatkaan, että lähtikövätkö kans sitten tätä kierrosta varmaan kiertämään. Mutta eivät ollut tuolla näkötornilla ainakaan, että ne varmaan lähti suoraan tälle reitille. Omat reitit pitää. Eipäs näytetä kameralla tollasia. No niin, parempi. No niin. Tässä lukee niinku syvyyden kaivo. Onhan tää niinku jyrkkävissä me nyt ollaan, että onko tää nyt sitä kuoppaa tämä koko juttu vai?
Ei kyllä ole sellainen, mitä mä ajattelin. Ei, mä siis... Tää voi olla nyt, että se on tuolta ylhäältä kun katsotaan, niin näkyy selkeämmin joku kuoppa sitten, mutta veikkapa, että ollaan nyt kuopas alhaalla. Pitää muistaa katsoa tuota kätkyä sitten. Oho, mitä toi on? Kattokaapa tuohon oikealle. Tuossa on tämmönen sumujuttu. Onko se jotakin hiekkaa, joka pöllyää alaspäin vai? Onpa jännän näköinen. Vähän kuin tästä taikapölyä sitten vaan pelaa. Jep. Niin oli. Kyllä muuten hapottaa. Siis tää on ihan matalaa tää porras. Tää nousee ihan tälleen. Mutta pitäisikö näitä portaita useammin, niin kyllä tää nousee ylös. Mut ois tää rankempi mennä silti tuota maastoa niinku nousta. Sä kuvata mun himaisaa. Yeah. Oh. Tekin tuli vierasta. Cut oikeesti. Niin ne menee tonne päälle. No, reitti jatkuu tuonne, mutta menee tonne ylös kattoo. Kyllähän tää tietysti niinku on kuoppa, mutta siis jos tää on niinku joku, mikä Suomen suurin kuoppa, syvin kuoppa, mikä tää oli, niin jotenkin, en mä tiedä, mun mielestä mä oon nähnyt paljonkin tällaisia. Täytyy siis rehellisesti sanoa, että odotin siis oikeesti jotain niinku kuoppaa, jonka niinku näkee jotenkin paljon paremmin ja selkeämmin. Onhan tossa nyt siis niinku alamäkkeä joo, mutta on kyllä pettymys. Suoraan sanoen. Käydään nyt vielä tuolta toiselta tasanteelta kurkkaamassa. Muuttuuko se maisema oleellisesti vai ei? Kyllä tääkin nyt ihan kiva näköinen. Tässä on ihan hienon näköinen maisema. Ei kuitenkaan ihan tyrkkärin juurella on. No ei oo. Ei nyt ihan Seinäjoelta löydy ihan tommosta. Täällä menee tosi paljon siis näitä eri polkuja ja reittejä. Mut justiin puhuttiin, että ei oo oikeastaan noita kylttejä kovin paljon. Että no menee tässä nyt näitä sinisiä merkintöjä näissä puissa, mutta vähän sillai sais ehkä olla enemmän myös reitti-infoja. Katoppa. Joo, mä vaan katsoin, minkälainen tuolta aukeasta tuolta maisema. Joo. Me ollaan nyt niinku taas. Niin, eli tänne päin sitten. Syvyyden kierros. Tässä on nyt sitten siniset pallurat tuonne. Valkoiset olisi jatkanut tuonne. Tossa päin ja sitten tulee Vauluvaara järvi tossa nippuun. No me tullaan tästä niinku autotien ylitte. Niin tosiaan niinku asfalttinen tie. Aika onko tää hiekkainen? Ei kyllä tää hiekkainen onkin. Näytti aivan yhtäkkiä asfaltilta. Vähän ehkä vielä fiilistä se, että on tämmösiä autotienpätkiä täällä välillä. Meinaa niinku onnettomasti vähän pari piskoa tippua vettä, mutta ei tämä edes pääse kastelemaan. Eli eipä tämä haittaa. Virkistää vaan. On täällä aika nihkeä keli. Kun on lämmin ja vähän tämmönen niinku kostea, niin mut otan mä tämän mieluummin kuin hahtavan helteen. Sitten mennään portaita alas. Pitkä matka. Tuolla näkyy nyt joku sellainen isompi kyltti, niin mä vaan mietin, että Missä? miksi mä en näe? Tuolla edespäin. Joo, vaikka sama. Vaikka sama. Se on niinku tässä näin.
Tää on ihan hienon näköinen. Joo. Tää se on nätin näköinen. Tauluja. Joo. Kerrotaan niistä tästä jäätiköstä. Nyt kuuluu ihmisten ääni. Täällä on muitakin. Nyt taas vähän tulee tämmöstä jännää sadetihkusumua. Tää on ihan hauskaa. Mutta tää jään kontaktirinne on ihan hieno. Kielekkeellä. Tässä on niinku jyrkkää alamäkkeä ja näkyy tonne veteen. Tää on hieno. Rankkoja nää kuvaushetket. Joo, vähän jänskä, kun me tultiin tosiaan tuolta tohon päälle katsomaan sieltä näkyy sinne leirintäalueelle. Niin siellä loppui yhtäkkiä ne siniset pisteet ihan täysin. Niin emme tiedetä yhtään periaatteessa mihin me nyt. Tossa lukee Rokua hovi. Ja täällä on nämä kilpaladut, niin ilmeisesti se tulee siis näitä kilpalatuja pitkin sitten niinku tämä syvyyden kierros. Mutta että yhtäkkiä ne reittiopasteet, ne meidän ainokaiset siniset palloramme katosivat kokonaan. Niin kyllä mä vähän noottia annan siitä, että täällä niinku puuttuu täysin opasteita. Täällä on miljoonia reittejä sinne tänne ja tuonne, mutta ei niinku... Sinne ei mennyt olla menossa. Ei oo selkeitä opasteita. Varmaan jossain. Tää on niinku tätä lähinnä ollut aika paljon tää meidän matka. Että koko ajan etitään minne mennään. Sun hiuksessa. Eikä pysähdy. Mikä taas tuo oli? Okei. Anteeksi. Mä sanoin jo siinä automatkalla, että vähän liikaa tuntuu ärräpäitä ja kaikkea lentelevän tuolla autossa. Lentelevät täälläkin. Tuolla on kätköä. Täällä menee varmaan mun hermo, kun mä oon koko ajan etsimässä joka paikasta kätköä. Mutta pakkohan se nyt on napata, jos on ihan tässä matkan varrella. Pysähyttiin tuohon syömään pöydän ääreen. Laavussa oli porkkaa, niin saatipahan siinä hyvin syötyä pienet eväät, mitä meillä oli. Löysin myös kätkön, vaikka meinas olla siis helppo, mutta vaikea, kun ei silmä löydä. Sitten kun katsoo just oikeaan kohtaan, niin sitten. Mutta nyt jatketaan syvyyden kierrosta ja mennään takaisin parkkipaikkaa kohti. Nyt on vähän niinku loppusuora varmaan. Eli ei ollut Rokua hovilta, kun sitten Pågen B-alueelle 1,5 kilsaa. Niin, loppukiri. Ja sitten ollaan kierretty syvyyden kierros. Jos vähän fiiliksiä kertoo tästä syvyyden kierroksesta ja Rokuan kansallispuistosta, niin suoraan sanoen on vähän harmissani. Ehkä mulla oli sit vaan liian suuret luulot. Et ei tää nyt mun mielestä mitenkään ihmeellistä maisemaa oo. Tää on tämmöstä mettikköä, missä mennään ylä- ja alamäkiä ja paljon kaatuneita puita. Onhan tää niinku luonnontilassa kyllä, mutta että ei mulla nyt oo semmonen olo, että mä oon lähtenyt Etelä-Pohjanmaalta näin kauas. Niin en huomaa eroa tässä kohtaa. Niin ehkä vähän harmissani, mutta onpa käyty. Oh. Joo. Neessi on mun mielestä Vähän on punertavaa, juu. Loppumatka tullaankin vähän tämmöstä erinäköistä maastoa. Ei ole ihan täysin niinku mettikös, kun täällä on tämmösiä tynkiä vasta. Kohta meidän pitäisi olla autolla. Me ei oikein hahmoteta vaan, että mistä ihmeestä päin me nyt sitten niinku tullaan, kun tää on tosi jotenkin tuntunut mutkikkaalle ja sekavalle niinku matkalle, että oikein ei niinku oma pää pysynyt perässä, että mitenpä me ollaan menty. Että... Joo, no kunhan nyt autolle löydetään, niin se on pääsi, että ei jää tänne sitten asumaan. Mut hyvä keli saatiin, että ei oo sitä paahtavaa hellettä ollut. Lämmin siis kyllä on. Mut sitten on tämmönen niinku kosteen ihkeä. Vähänkin se, että menee vähän väliä naamaan. Ja sit vähän oli
Tossa satoi ennen kuin päästiin tuohon hoville, niin siinä satoi ihan vähän vettä. Mutta sekin oli semmoista tosi isoa piskoa, joka tuli tosi harvaan, niin ei se niinku sillä lailla kastellut. Se oli ihana virkistävä, kun tuli vähän tuulta, niin raikasta tuulahusta, niin se oli vaan niinku oikein tervetullutta. Eli siis me tultiin nyt niinku täältä kautta. Tuolla on niinku autot parkissa. Okei. Todella hämmentävää, kun ei yhtään hahmota tätä touhua. Mä en niinku tiedä, millä järjellä me tultiin tänne. No, pitää vielä katsella vähän karttaa ja yrittää sisäistä. Mutta ainakin auto löydettiin, niin päästään vielä poiskin täältä. Viimeinen ylämäki. Sitten mennään alamäkeen. Ei oo tullut muita autoja vieläkään. Samat autot, pariskunnan ja meidän. Mutta pariskunta ehkä lähti jopa pidemmälle reitkelle, kun niitä ei näkynyt ollenkaan. Ne saattoi lähteä menemään pidempää kiekkoa. Mä varmaan ihan tomaatti. Nyt on kyllä semmonen, että pitää lähteä uimaan. Puhuttiinkin, että mennään rannalle tämän jälkeen. Pääsee vähän vilvoittelemaan. Semmoinen oli Rokuan kansallispuisto. Syvyyden kierros kierrettiin. Kiitos, jos olit matkassa tänne asti mukana. Nyt on tämä kansallispuisto ainakin siis osittain nähty. Ja katsotaan, minne mennään seuraavalla kerralla. Ei muuta kuin moikka!